Moi palaa vielä tähän asiaan, kun tuo mun sattui niin järkyttävä tapaus tuolla Sastamaalassa 23.11.2018. Mä olin siellä silloin viemässä matkahuoltoon joululahjaa lapsenlapsille tuon Kirkkonummelle. Ja sillä aikaa mä olin siellä sisällä 7 minuuttia, niin mun auto oltiin varastettu. Ja mä tietysti hätäännyin, kun mä en löytänyt autoni mistään. Ja mä hain sen jatkohuollon virkailijan mukaan ja lähdettiin etsimään mun autoa. Ja se löytyi sieltä huoltoasemaan vievällä tieltä. Se oli jätetty siihen. Ja sieltä huoltoasemasta oltiin soitettu poliisit. Ja sit mä soitin hinausauton. No hinausauto ei ollut vielä tullut silloin, kun poliisit tuli. Ei hinausauto ollut tullut vielä paikalle. Et siinäkin tämä valehtelee, tämä Jani Hilden, että se oli paikalla. Se ei todellakaan ollut paikalla silloin vielä. Ja sitten mä katsoin autooni ja huomasin, että pakoputki oli irronnut. Ja mä soitin sen takia hinausauton, kun mä en halunnut ajaa sen auton kanssa, koska pakoputki laahasi maata. Ja kun poliisit tuli paikalle, niin he puhallittu. Mun tietysti ensin, eikä mulla mitään veressä ollut mitään alkoholia. Ja sitten mentiin mun auton ja mä seisoin siinä nokkapeli edessä. No, hinausauton kuljettaja soittaa mulle. Ja niin samasta tää Hilden nyppää mun ranteeskin ja vääntää niin lujaa, että mun puhelin lentää pois kädestä ja hajoaa. Ja työntää mua sen mun auton nokkapeli päällä, että mä pääsin siitä mihinkään. Ja syyttää mua vielä niskoroinnista. Täyttä valhetta. Ja valehteli käräjäoikeudessakin, että mä niskoroitte. Se ei pidä paikkaan, se on täyttä valetta. Valehteli. Sitten se valehteli vielä semmoista, että mun auto on ollut ojas. Ei mun auto ole koskaan ollut ojas. Ja hän valehteli omaksi edukseen vaan kaikki. Ja tää Heidi Fröberg, tää viimeinen Pirkanmaan käräjäoikeuden tuomari, antaa mulle niin lapsellisen päätöksen siitä, että ei tutkita. Tähän pitää tutkita, koska mua kohtaan on rikottu. Mua kohtaan on siis rikottu törkeästi. Mä tunsin itteni oikein nöyryytetyksi, kun mun kaadettiin maahan, pahanpideltiin ja pistettiin väkivalloin käsiraudat ja nostettiin pystyyn väkivalloin ja heitettiin poliisiauton peräpäähän istumaan tunniksi. Ja sen tunnin aikana se hinausauton kuljettaja tuli. Ja hinausauton kuljettaja on todistanut sen mulle, tai käräjäoikeuden, ei mun papereita edes tutkittu. Se Jani Hilden olisi pitänyt merkata sinne ylös, että minkä takia he olivat yleensä tullut paikalle. Mutta ei ollut mitään merkintää, että mun auto on varastettu. Hän oli vaan kirjoittanut, mä oon niskuroinut. Mä en ole mitään niskuroinut, koska mä olin täysin rauhallinen ja mä kärsin, mulla on diabetes ja sydänvaivoja ja hän uhkaa mua vielä sähköllä. Että hän antaa mulle sähköä. Millä siinä olisi käynyt? Mulla ei olisi henki enää sitten sen jälkeen. Onko tässä jotain järkeä? Tää on niin korruptoitunutta juttua tää Suomessa, että kyllä jotain oikeutta pitää nyt löytyä. Näin poliisit, tämmöinen Jani Hilden ja Pasi Kivistö, ei ne kuulu poliisit tehtäviin. Ne pitää erottaa tehtävistä. Ne ei kuulu sinne. Koska ne on rikollisia, ne on rikkonut mua vastaan ja valehdellut. Minä haluan vaan oikeutta itselleni ja mä en sitä saanut. Ja mulla on tullut tuo imusolmikesyöpä, koska se on vaivannut mua pian 5 vuotta tää juttu. Ja mä vatsalleni reagoin. Niin se on siitä saanut alkunsa. Ja mä käyn siitä nyt sitostaattihoitoa sen takia, kun nämä pöffelipoliisit, mikä ei osaa hoitaa hommiinsa, niin on tehnyt mua kohtaan tosi nöyryyttävä ja tosi paskamaisen tempu. Mä en ollut mitään pahaa tehnyt, kun alkoi pahoinpitelemään mua. En mitään pahaa. Mä olin silloin täysin rauhallinen, kun mä siinä olin. Ja hän kehtaa mua vielä syyttää niskoroinnista, vaikka mä en ollut mitään niskoroinut. Mä olin täysin rauhallinen.
Siinä lukee siinä paperissa, että ilman väkivaltaa mä olin siinä. Että mä en tehnyt mitään. En mitään tehnyt pahaa. Niin. Kun he alkoi mua pahoinpitelemään. Mulla oli iso varvas musta ja rintakehä kipeä ja on vieläkin kipeä. Ja mä kärsin vaivoista. Mulla tuli imusolmusyöpä ihan näiden hullujen poliisien takia. Ne on ihan idiootteja, nämä poliisit. Kaikki poliisit. Ne luulee olevansa jotain. Ja samoin tämä Heidi Fröberg. Millainen se voi tehdä tommosen päätöksen? Mä oon kaikki tarpeellinen juttu, mitä siihen kuuluu. Mä oon sen kaikki jättänyt. Ja mitä mä jätin kirjalliset todisteet sinne, niin niitä ei edes käsitelty silloin käräjäoikeudessa. Sekin on virkavirhe mun mielestä. Niin. Mä haluan vaan oikeutta itselleni. Mun nimi on Tapio Kivio ja mä olen oikeudenmukainen ihminen. Ja mä haluan, että tommoset poliisit, mikä käyttää virkaansa väärin, niin niitä ei tarvita tässä maassa. Mä ihmettelen näitä kansanedustajia, kun ne ei puutu mihinkään tämmöiseen. Ja presidenttikään ei puutu mihinkään. Ei tää mikään oikeusvaltio ole. Tää on kaukana oikeusvaltiosta. Niin. Ja mun täytyy mennä käymään siellä Pirkanmaan käräjäoikeudessa ja hakea se Heidi Fröbergin ja kysyä, että minkä takia tää on niin ristiriitainen. Kun siinä lukee, että toi on käsketty antaa 16.1. mennessä toi lisäselvitys. Ja se on tehty. Se lisäselvitys on tehty. Mistä täällä oikein mättää? Niin. Ja osaako tämä ihminen edes lukea yhtään? Mitä se tarkoittaa? Niin. Mä toivon, että tässä jotain tapahtuu. Että mä oon 5 vuotta kärsinyt tästä hommasta. Mulla on niin paha mieli. Tuosta on ollut 5 vuotta. Kun mua syyttömästi syytetään. Mä en ole mitään pahaa tehnyt. Niin. Palalla katsotaan vähän millainen tässä käy. Hei vaan.